Moi, mä oon Eimy789 täältä Movistar Planetista ja mä nyt teen tän puhevideon niin niin mä aloitan nyt tässä ekaksi mun kaverinäyttä, tai siis mun parhaat kaverit. Niin. Mä näytän nyt ekaksi tän niin tää Emmi 100223. Niin, auttakaa sitä sinne 10 levelille. Ja se on tosi kiva. Yes. Ja se on myös tosi nätti. Sitten on tämmönen Kiira 554. Soita vähän lagaa. Niin, että Kiira 554. Niin, ja se on mun kaikista parhain pestis. Niin, ja se on jossain vaiheessa loppaamassa, ja mä en oikeesti halua se loppaa. Niin, että auttakaa oikeesti sitä sinne 7 levelille. Sitten mä näytän vielä tän yhden. Eli tää Roonia. Roonia. Auttakaa se 13 levelille. Ja se on tosi kiva. Yes. Ja varmaan huomaatte tässä, että on joulu. Niin. Ja mullakin on nää jouluvaatteet ja tässä näkyykin jollain nää vaatteet. Jouluvaatteet, niin. Sori, mulla just tossa joku tauko. Voitte auttaa mua somessa. Niin. Ja siinä ykköspuhevideossa niin mä luulen, että ei varmaan ketään oo kattonut sitä. Mä en oo ihan varma, en tiedä. Joo. Tässä on tullut tämmöisiä uudistuksia, vaan kaikki on maailman. Nyt näytin vaan ja sorry, kun tästä tulee täysin taukoisin. Siinä toisessa puheenvideossa niin siinä, tai ei puhuta siitä, mutta siis mulla ei ole mikkiä, että mulla ei kuulu niin hyvin tää ääni tässä, mun äänikorsa on vähän pihmat tässä. Niin, mutta joo. Toivottavasti sitten katsotte sit mun ykkösen puheenvideon, kun mä teen tätä ja kattonut sitä. Joo, voitte katsoa mun elämän kerran. Mä en tiedä, jos mä sain sen, mutta niin. Ja voitte katsoa mun sarjoja, sen minä muutan pois kodista. Niin, mä oon tehnyt 14 semmoista osaa. Kattokaa mielellään. Ja
Mä en hyväksy ihan kaikkia kaverin pyyntöjä. Mut kyllä mä jotkut hyväksyn. Mut nyt mun täytyy lopettaa, et moikka ja hyvää joulua.